Moikka! Eli tässä olisi niitä vastauksia teidän kysymyspostaukseen. Joo. Eli ensimmäinen kysymys. Alkaako ärsyttää mun ASM-kommentit? Ei ala. Suositko nettikauppoja? No en itse asiassa suosi. Kauheasti välillä saatan jotain tilaa, mutta en mä kauhean usein sieltä mitään tilaile. Mitä tekisit, jos voittaisit 10 miljoonaa euroa? Ostaisin talon jostain ulkomailta, sisustaisin sen kivasti ja antaisin rahaa hyvän tekeväisyyteen varmaan ja semmoista. Kyllä se raha vähän johonkin kuluisi. Tyyli-ikoni. Ei ole, ei taida olla. Entä onko sinulla esikuvaa, ja jos on, miten hän vaikuttaa elämääsi? No äiti varmaan, ja vaikuttaa silleen, että no, se on kasvattanut mut. Aika paljon vaikutusta siinä. Minkä värinen hammasharja sulla on? Pinkki. Pidätkö itseäsi kauniina? No kyllä aina välillä ja välillä on sellaisia rumapäiviä, että haluaisi vaan laittaa pussin päähän. Mut mun mielestä luonne määrittelee sen niinku kauneuden, eli jokainen on kauniita omalla tavallaan. Ja jonkun ihmisen mielestä joku on kaunis. Että voi vitsi, taas mä laitoin ton kameran tonne. Tää pysähtyy vähän. Unelmien poikaystävämies olisi sellainen hauska, ihana, hyvän näköinen, huomioon ottava. Sellainen kiva poika. Kirppari vai vaatekauppa? No mä en ikinä löydä kirppareita oikein mitään, niin pakko sanoa, että vaatekauppa. Miksi otat massatrendit osaksi sun vaatekaappia? No satun varmaan, jos mä nyt ymmärsin tämän kysymyksen oikein, että varmaan tykkää jostain vaatekappaleista, jotka sattuu olemaan sillä hetkellä muotia. Mutta en mä nyt tiedä, mikä sit määrittelee sen, että mikä on massaa ja silleen. Kuinka sait vanhojen parin? Menin vaan kysyä, että tanssitko munkaan? Mulla oli kyllä aika monta vaihtelua siinä parinkaan aika parikin kertaa. Syötkö paljon herkkuja? No joo, syön. Osaatko olla yksin? Osaan. Tykkään olla yksin aina välillä. Luetko paljon? No joo, periaatteessa joka päivä melkein. Pidätkö itseäsi älykkäänä? Joo, kai joo, pidän. Lukeeko sun vanhemmat sun blogia? Lukee, varsinkin äiti. Lukee. Miten suhtaudut homoihin? No, ihan samalla tavalla, mihin mä suhtaudun kaikkiin muihinkin ihmisiin. En mä nyt pitäkään erilaisemmin. Mitä tapahtuu kuoleman jälkeen? No, maapallo jatkaa pyörimistä. En mä tiedä. Mitä mieltä oot Turusta? Se on kiva paikka. Haluan mennä uudestaan sinne. Oli tosi kiva paikka. Tykkäätkö ruuasta? Tykkään, totta kai tykkään. Kun nyt ei tykkäisi ruuasta, se on ihan parasta. Syön aina. Mitä mieltä oot Justin Bieberin uudesta tyylistä? En mä oikein tiedä, minkälainen tyyli sillä on ollut ennen. Enkä tiedä, minkälainen sillä on nykyäänkään. Jos pitäisi valita nais- vai miespuoliset kaverit? No en mä nyt oikein osaa valita, mutta mun läheisimmät ystävät on kuitenkin naisia. Että kyllähän ne nyt menee parhaat ystävät tai kaiken edelle. Käytkö usein ulkona syömässä? No suhteellisen usein, juu. Voisitko seurustella mustan miehen kanssa? No, miksi en vois? Jos sillä olisi kiva luonne ja tykkäisin siitä, se olisi mukava, niin
totta kai voisin. Mitä sanoisit, jos kaikki sun lukijat laittaisi kysymyksen tähän postaukseen? Siinä olisi aika monta kysymystä ja varmaan sanoisin, että tässä menee ainakin vuosi ennen kuin mä saan neihin vastattua. Ootko ikinä miettinyt hengellisiä asioita? No, totta kai olen. Kuka nyt ei olisi? On. Useinkin mietin. Kuvaile itseäsi 4 sanalla. Sosiaalinen, ulospäin suuntautunut, pirteä, mukava, en mä tiedä. 5 hyvää ja huonoa puolta. Huonoja puolia, mä oon ehkä vähän nirso ruuan suhteen, lyhyt temperamentti. No en mä oikein osaa sanoa mitään muita huonoja puolia. Hyviä puolia. Mä oon yleensä mukava kaikille ja saan ihmiset ulos niiden kuoristaan. Joo. Mistä saat ideoita, inspiraatiota sun pukeutumisiin? Mun kavereilta, ihan random ihmisiltä, bloggareilta, kaikkialta. Millaista ihmisistä pidät ja millaisista et pidä? No, pidän ihmisistä, jotka on mukavia mulle ja en pidä ihmisistä, jotka on ikäviä mulle. Kauanko kestää aamulla laittautua? Joku puoli tuntia ehkä. Miksi et mene weekendiin? No siellä ei nyt oikein ollutkaan sit mun tyylisiä artisteja ja ei nyt oikein jaksanut mennä. Ootitko koulua paljon? Joo, ootin. Tosi kiva, kun on koulua. Hulluin juttu, mitä oot tehnyt. Se, että mä puhun täällä koneelle yksin mun huoneessa, on tää aika hullu. 3 tärkeintä materialistista asiaa. Ystävät, perhe ja onnellisuus. Muuttaisitko jotain menneisyydessäsi, jos voisit? En muuttais yhtään mitään. Mä oon ihan tyytyväinen itteeni ihmisenä tällaisena, ja jos mä olisin muuttanut jotain tai tehnyt jotain toisin, niin mä en olisi tää sama ihminen. Käytätkö dieettiä? En. Urheiletko? Joo, käyn salilla. Urheilen. Lihatko helposti? No, jos mä nyt en liiku ja mä vaan syön ja herkkuja tälleen, niin totta kai mä lihon. Mut en mä nyt silleen mitenkään erityisen helposti. Tykkäätkö mökkeilystä? Joo, tykkään. Tykkään. Millaiset välit vanhempiin? Millaiset välit mulla on vanhempiini? Hyvät välit on, läheiset välit on. Mihin ammattiin uskoisit päätyväsi tai mihin ammattiin haluaisit? No mä oon ajatellut lakimiestä tai sitten, että mä haluaisin oman firman tai psykologi tai jotain, missä mä saisin auttaa ihmisiä. Mutta taas toisaalta mä kiinnostaa kuvaaminen ja muoti ja tälleen, niin en mä sitä oikein tiedä, mikä ammatti mulle soveltuisi. Mihin ammattiin et haluaisi? No, roskakuskiksi en haluaisi. Missä opiskelet? Lukiossa opiskelen. Viime todistuksen keskiarvo. Jotain siinä 8 paikkeilla. Ootko säästäväinen ihminen? No, en oikeastaan ole kauhean säästävä. Paljon sulla menee rahaa kuukaudessa? Joku 100 euroa. Varmaan joo. Mistä saat rahaa? Mun vanhemmilta saan kuukausirahaa ja kun mä käyn kuvaan mun äidille kohteita, niin mä saan siitä vähän palkkaa. Minkälainen on ollut sun paras syntymäpäivä? Varmaan viime synttärit oli ainakin ihan parhaat, kun kaverit piti mulle yllätyssynttärit. Paitsi, että
siinä matkalla sinne niin mun iPhone pöllittiin ja mun pinkit pupukuoret, mut siis muuten oli kyllä tosi kivat synttärit. Hauskinta, mitä tapahtui kesälomalla. Ruisrock oli aika hauska. Siellä tapahtui kaikkea kivaa ja Turkin matka ja Espanjan matka oli kans kiva. Tavoite tai toive, minkä haluat toteuttaa elämäsi aikana. No, mä haluan tehdä jotain tärkeää ja hyvää ja jotain, mikä auttaa ihmisiä ja jotain hyvää maailmassa, sellaista merkityksellistä. Joo. Siinä ne se kysymykset sitten olikin. Eli nyt mä rupean valmistautumaan iltaa varten. Moikka!